Vaihteiden säätö aloitetaan säätämällä pienimmän rattaan rajoitin kohdilleen. Kiristä vaieri. Muista napsutella vaihdeliipaisin niin sanotusti pienimmälle rattaalle. Vaihteen säädät pudottamaan helpommin myötäpäivään ja noston vastapäivään. Tarkista vaihteen ylärajoitin, jotta ketju ei putoa pinnoihin. Levyjarrun keskitys tehdään pulteista, jotka ovat pystyssä levyä kohden. Keskittääksesi jarrun, avaa pultit ja vapauta jarru herkästi liikkuvaksi. Purista jarrukahvaa, kun kiristät jarrun. Jos levy jää hinkkaamaan, tee hienosäätö varovasti käsin, pultti kerrallaan.